Joku tuo starter kenttä. Okei, hei. Supeka Vlog Starter Game. Mitä ihmettä verkkokauppa? Oh god! Oi! Oikeesti! Siis, okei, mä yleensä en tee tällaisia videoita, mutta tämä on niinku... Tämä on pisteni pahasti silmään, kun joku vitsi twiittasi tästä, että niinku mä olin sille luille kannalta, että ei! Niinku, tässä on toi starter kitti video, niinku, what? Mä olin silleen, että sit se on liitetty tupaikan. Mä olin silleen, mitä? Sit mä niinku avaan silleen, mä en pysty. Oikeesti, tähänkö me ollaan oikeesti menty? Niinku, YouTubeen yhteisönä. Mä tiedän, että me on nyt niinku, ja ei pitäis kertoa, puhua YouTubeen yhteisöstä ylipäätänsä, koska YouTubeen yhteisö ei tarkoita sitä. Ja ensinnäkin mä arvistaisin, että porukka puhuu sitä, että niinku me ollaan iso, yksi iso niinku, perhe, YouTube-perhe. Ei se ei todellakaan pidä siitä, se ei todellakaan pidä paikkaansa, mutta mä en halua mitenkään liittyä tähän keskusteluun ylipäätänsä. Mut... Tää siis niinku on niin typerä idea, koska tää YouTube-paikon on tapahtuma. Se ei oo mikään tuote, se ei oo mikään niinku peli, jossa on starter-kitti, vaikka esimerkiksi joku niinku, jos mietitään vaikka näitä free-to-play-pelejä esimerkiksi, jotka on vasta niinku tulossa. Otetaanko hyvät esimerkiksi vaikka nyt, joka mulla niinku nyt ekana päässä on, niin Dreadnought. Dreadnoughtilla on kanssa niinku semmonen, sillä on niinku semmonen founders-kitti tottakai, se on sille nimellä, mutta se periaatteessa voisi olla ihan hyvin vaikka starter-kitti, eli sä niinku maksat semmoista pelistä, minkä sä uskot tulevan olevan hyvä, sä maksat siitä etukäteen, että sä saat sen, mutta niinku... Starter-kitit yleensä liitetään sanana niinku semmoiseen, että hei, esimerkiksi vaikka tää autonpesu starter-kitti, siinä tulee pesusieni, siinä tulee vaikka se ikkunanpesujuttu, siinä tulee ämpäri, siinä tulee ehkä pesuaineet, niin se on sellainen. Tää olisi voinut ihan yhtä hyvin olla ilman tuota tupakon sanaa, mut mä ymmärrän kyllä täysin sen, miksi ne käyttää. Varmaan saavat aika paljon nimittäin myyntiä tolla, koska ne käyttää nimeä niinku tupakon iso, koska tupakon aika iso tapahtuma, mutta niinku... Voi vaan pakko oikeesti näyttää, miten järjetön tää on. Niinku, ihan oikeesti, niinku... Se, miten järjetön tää on, niin sitä on oikeesti niinku... Ei sillä, tää sinällä on ihan hyvä tarjous, niinku, älkää käsittekö väärin, mutta niinku... Miksi joku Topeko Block Starter Kit? Mä yritän pysyä mahdollisimman kaukana siitä, että... Mä en tuu osaaks mitään suurempaa keskustelua, esimerkiksi just näitä, että jos joku on tehnyt jotain väärin, joku YouTube vanhasta, joku haukkuu jotakuta toista, niin mä haluun pysyä kaukana siitä, koska mä en halua, että mun kanava on millään tasolla lähtis menemään, tai niinku olemaan niinku mitenkään draamapohjainen, koska niinku mua ärsyttää se nykyään. Esimerkiksi tästä esimerkiksi on tehnyt just Markiplier, PewDiePie ja Matthew Santoro teki videon tästä, ja sitten tämä koko homma karkas käsistä, tämä YouTuben draama juttu. Mutta mä en niinku halua olla osallisena siihen millään tasolla, koska niinku se on ihan minusta vähän... Se on niinku turhaa niinku ajan käyttöä niinku ruveta niinku hakemaan niinku esimerkiksi just vaikka niinku meistä niinku... Mehän YouTubettajat yleensä niinku, me tehdään videoita siihen, että me halutaan viihdyttää katsoja, me halutaan viihdyttää niinku sillä, mitä me tehdään. Tai että me halutaan saada tunteita aikaan niillä videoilla ja semmoista. Niin esimerkiksi mullahan on se pääperiaate, että mä teen YouTube-videoita siksi, että haluan jakaa nämä kokemukset pelien kanssa. Ja mä haluan myös jakaa niin kuin kaikki ilot ja huvit. Ja mitä upea, niin kuin, miten upea median muoto on videopelit. Mä haluan jakaa sitä niin kuin teidän kanssa. Ja... Mutta sitten niin kuin just tämmöset, että...
niinku ne aikaisemmatkin videot, mitkä niinku just Markiplier nämä on tehnyt, niin ne puhuu siitä, että pessimistisyys on kasvanut tosi paljon YouTubessa ja tämmöstä. Niin, no se on kyllä periaatteessa totta. Että jostakin tuntuu siltä, että ihmiset hakee draamaa vaan draaman takia. Että ne, se niinku YouTube alkaa kohta kääntymään enemmän siihen, mitä niinku Seiska-lehti saa klikkirjoittaa. Niinku, ootteko te lukenut oikeesti Seiska-lehtiä? No ihan järjettömiä. Se koko vit ja saakelin lehti on tarkoitettu vaan sille, että ne ehtiivit ja noita julkkiksia, ja että ne tekee jotain väärää tai jotain pahaa, ja sinne kirjoittaa hirveän isolle juttu, että tämä vaikka esimerkiksi vaikka joi viinaa vit jo kadulla. Niinku, musta jotenkin tuntuu, että niinku YouTube alkaa olla menemä siihen. Mä en halua, että se menee siihen, koska se on ihan typerää. Älkää käyttäkö aikana johonkin saakeli yrittää ehtiä jotain huonoja puolia ihmisistä vaan, tai huonoja puolia jostain kanavasta, tai että älkää ruvetko niin kuin väittelemään turhista asioista, tai että älkää hakeko sitä draamaa. Draama kuuluu saippua operoihin, okei? Okay? Ne saa olla siellä ihan vapaasti. Mutta niin kuin, mä en halua sitä, että tämmöiselle viihdepuolelle, totta kai taas niin kuin viihdepuoli, se on siellä myös oma draamassa, kuten niin kuin leffa ja tämmöiset, mutta se on just se huono puoli, koska YouTube on niin iso, mutta YouTube on samalla myös tosi äänekäs yllättäen, koska me tehdään videoita. Niin ne on kaikille nähtävissä se draama. Enemmänkin kuin jossain leffapuolella se saattaa hyvin olla suljettua ovien takana se draama. Siellä kuitenkin on sitä, mutta YouTubessa on mahdotonta pitää suljettua ovien puolella. Varsinkin jos yksikin henkilö tekee video jostain draamasta. Ja kaikkein pahin esimerkiksi näistä on just se Saklin Drama Alert. Kanava, joka keskittyy pelkästään siihen, että se hakee draamaa YouTubettajien välille. Se on näköjään, se on suosittu. Ihan oikein, se on ihan järjetöntä, miksi on niin suosittu. Mä olin vaan silleen, että kuka hitto? Ketä kiinnostaa hakea? Se on väärin ehkä sanottu, että ketä ei kiinnosta hakea jotain draamaa. Mä en ymmärrä oikeastaan, että se on varmaan just se, että halutaan ehtiä ihmisistä niin kuin huonoja puolia. Varsinkin semmoisia, jotka on niin kuin isompia niin kuin YouTubetteja. Vaikka esimerkiksi just nämä esimerkiksi just niinku kaikki PewDiePie ja tämmöset. PewDiePiehän saa tosi paljon kirjaimellisesti paskaa niskansa, koska hän on suosittu. Tosi moni ei edes katso niitä videoita, mutta ne menee silti hänen videoissa niinku kommentoimaan vaan sitä, että kauheeta, sä oot niin suosittu, kauheeta, sä oot niinku, hän saa tosi paljon paskaa niskansa siitä, mitä hän tekee, vaikka hän on oikeesti ihan hyvä tyyppi. En itse katso hänen, mä katson hänen vlogivideoitaan periaatteessa, koska hän puhuu minusta tosi kivasti, mutta mä en katso hänen pelivideoitaan ollenkaan. Mutta niinku, okei, asiasta kukkarukku, anyway, draama on typerää, älkää käyttäkö aikana sen etsimiseen, vaan keskittykää niin hyvin puoliin. Keskittykää niinku mikä on hyvää siinä, mikä on niinku tällä hetkellä niinku jostain kanavassa, mutta kannattaa keskittyä siihen, mikä se on hyvä. Että älkää ettikö niitä virheitä, koska jos te ettimällä etitte virheitä jostain, niin te kärsitte siitä enemmän itse kuin niinku kukaan muu. Koska te käytätte aikaanne turhaan tollaseen niinku negatiivisen asian etsimiseen, niin ei, älkää tehkö sitä. Mutta loppusana tähän. Joo. Saa aika sata varma olla, että niinku on valmis laittamaan 800 € johonkin vlogaamiseen. Niinku heti alkuun. Kellä, jotka aloittaa vlogaamisen, on 800 € tälle? Et joo, mä heitän tohon 800 €. Ei vittu kellään. Kellään aloittavalla tubettajalla ei, tai no en nyt sano kellään, mutta niille, jotka ajattelee, että haluaa aloittaa vlogaamisen, se harvemmin tarkoittaa sitä, että teillä on 800 € ylimääräistä. Ei mulla olis. Ei mulla vieläkään oo. Ja mä oon tubettanut 3 vuotta. Että niin kun sinällään hyvä tarjous, mut sinällään taas, että älkää ottako tällaista. Vaan ostakaa ensin semmonen ihan jees kamera. Ja that's it. Älkää heti ruvettako kuluttamaan niin kun rahojanne tällaisiin, mitä tässä niin kun tarjotaan. No. Tämä on jotenkin hauskaa musta. Mutta tähän kai tää ollaan menty. Hieno. En mä halua arvostella, mutta en ymmärrä syytä. Mutta tää oli tämmönen vitja vapaamuotoinen vlogi, tai vlogi. Vitja vlogi startu kiitti haukkikäytä virkkukoppist.comista. En mä tiedä. Mä en oikein välitä tällaisesta mentaliteetista, mihin me ollaan menossa, mutta
Sen takia mä pysyn omassa jutussaan. Mä keskityn vaan ihmisiin, jotka on niinku positiivisia ja semmosia ilontuottajia YouTubessa. Mä en keskity ollenkaan siihen negatiivisen puoleen, koska mä en halua. Mulla on ihan elämässä tarpeeksi negatiivisia asioita siihen, että mä niinku hakisin jotain negatiivista kaikista asioista. Niin kuin mä sanoin, on aika hyvä tarjous, mutta kello on 800 euroa heittää. Älkää ainakaan osamaksulla ottako. Se on viimeisin asia, mitä teidän kannattaa tehdä. Varsinkin, jos te haluatte aloittaa tupettamisen rahan takia. Te ette tule ikinä tienaa, voi tuota rahaa takaisin. Tää en nyt sano ikinä, mutta siinä menee aika pitkä aika. Anyway, kiitoksia, jos katsoitte. Tää oli ihan typerä video, mä en tiedä, miksi mä tein tän. Mä en tiedä, laitinko mä tän edes tupeen. Mut, tää on mun reaktio tälle, koska, niin. Muistakaa pysyä oikein kauden. Se on moi moi!